Hyvää huomenta, gumoron. Lämpimästi tervetuloa hyvät katsojat ja arvoisat median edustajat oikeusministeriön tiedotustilaisuuteen täältä Valtioneuvoston linnasta. Aiheena on hallituksen ihmiskaupan vastainen toimintaohjelma. Teemat för justitieministeriets presskonferens är regeringens handlingsplan för arbetet mot människohandel. Välkomna med. Valtioneuvoston eilen hyväksymän toimintaohjelman esittelee oikeusministeri Anna-Maija Henriksson, ja paikalla vastaamassa median kysymyksiin on myös Valtioneuvoston ihmiskaupan vastaisen työn koordinaattori Venla Roth. Minä olen viestintäpäällikkö Anna Groth ja toimin tässä moderaattorina. Puheenvuorojen jälkeen toimittajilla on mahdollisuus esittää tuttuun tapaan kysymyksiä etäyhteyden kautta. Aloitetaan. Oikeusministeri Henriksson, olkaa hyvä. Kiitos ja hyvää huomenta kaikille. God morgon allesammans. Hyvä työryhmän puheenjohtaja, työryhmän jäsenet, tiedotusvälineiden edustajat ja muut kuulijat, bästa åhörare. Ihmiskauppa on ankarasti rangaistava rikos, jossa rikoksen tekijä hyödyntää uhrin ymmärtämättömyyttä, haavoittuvuutta ja riippuvaisuutta rikoksen tekijästä saattaakseen tämän esimerkiksi seksuaalisen tai työperäisen hyväksikäytön kohteeksi. Ihmiskauppa on vakava henkilöön kohdistuva rikos, joka loukkaa yksilön vapautta, usein myös seksuaalista itsemääräämisoikeutta ja koskemattomuutta. Ihmiskauppa on myös kannattavaa talousrikollisuutta, jossa saavutettavissa oleva rikoshyöty on merkittävä ja kiinnijäämisriski kansainvälisestikin arvioituna edelleen varsin pieni. Ihmiskaupan uhrit pelkäävät usein hyväksikäyttäjiään. Väkivallan uhka, velkasuhteilla painostaminen, häpeä ja syyllisyys erehdetyksi tulemisesta ja hyväksikäytetyksi joutumisesta, sosiaalinen eristäytyneisyys sekä huoli omasta ja läheisten turvallisuudesta ja tulevaisuudesta näyttävät luovan esteitä viranomaisille ilmoittamiselle ja viranomaisavun piiriin hakeutumiselle. Uhrit eivät haavoittuvan asemansa vuoksi aina myöskään itse tiedosta joutuneensa ihmiskaupparikoksen tai minkään muunkaan rikoksen uhriksi, mikä vaikuttaa ihmiskaupan ilmituloon. Kyse voi olla esimerkiksi Suomeen muualta tulevasta miehestä, jolle luvataan hyvä työpaikka esimerkiksi ravintola-alalla. Unelmatyöpaikasta muuttuu hirvittäväksi hyväksikäytöksi työpaikalla. Paperilla hyvältä näyttänyt työsuhde paljastuu todellisuudessa erittäin pitkiksi työpäiviksi ilman taukoja ja ilman juuri minkäänlaista palkkaa. Työntekijälle tärkeät asiakirjat, kuten passi- ja oleskeluluvat, voivat olla työnantajan hallussa. Ja työntekijä voi myös joutua väkivallan uhriksi. Tai kyse voi olla esimerkiksi nuoresta naisesta, joka on paremman tulevaisuuden toivossa lähtenyt kotimaastaan hakemaan uutta alkua. Naiselle oli luvattu työtä esimerkiksi kampaajana. Todellisuus muuttuu toivekkuudesta painajaiseksi, kun nainen joutuukin seksuaalisesti hyväksikäytetyksi ja pakotetaan prostituutioon. Naiselle kerrotaan, että hän on hyväksikäyttäjälleen velkaa matkakustannuksista ja hänen on myytävä seksiä velan lyhentämiseksi. Samalla naista painostetaan uhkailemalla häntä tai hänen läheisiään. Ihmiskauppa on siis hyvin julmaa toisten ihmisten hyväksikäyttöä. Hallitus suhtautuu ihmiskauppaan erittäin vakavasti ja on eilen hyväksynyt ihmiskaupan vastaisen toimintaohjelman, jossa Suomi sitoutuu monin tavoin torjumaan ihmiskauppaa. Toimintaohjelmalla pyritään ehkäisemään ja vähentämään ihmiskauppaa, parantamaan ihmiskaupan uhrien asemaa, edistämään ihmiskaupan ilmituloa ja tehostamaan rikosvastuun toteutumista ihmiskaupparikoksissa. Laajalla poikkihallinnollisella yhteistyöllä ja sidosryhmiä huolellisesti kuullen on saatu koottua vaikuttava kokonaisuus, jolla on nähdäkseni hyvät edellytykset torjua ihmiskauppaa Suomessa.
Suomi on saanut useiden vuosien ajan kansainvälisiltä ihmisoikeussopimusten valvontaelimiltä huomautuksia siitä, että Suomen toimet ovat olleet riittämättömiä ihmiskaupan puuttumiseksi. Uskon, että toimintaohjelman toimenpiteillä pystymme vastaamaan myös saamiimme suosituksiin ja huomautuksiin. Toimintaohjelma perustuu 5 strategiselle tavoitteelle ja se sisältää 55 konkreettista toimenpidettä, joista osa on varsin kunnianhimoisia. Toimenpiteillä esimerkiksi saamme lisää tutkittua tietoa lainsäädännön toimivuudesta, vahvistamme viranomaisten osaamista ja tuemme viranomaisten ja kansalaisyhteiskunnan välistä yhteistyötä ihmiskaupan torjumiseksi ja uhrien oikeuksien toteutumiseksi. Toimintaohjelman tavoitteet ovat seuraavat. 1. Ihmiskaupan uhrit tavoitetaan ja tunnistetaan sekä ihmiskaupan ilmituloa edistetään. 2. Ihmiskaupan uhrit saavat tarvitsemansa avun ja tuen. 3. Ihmiskaupparikoksissa rikosvastuu toteutuu tehokkaasti. 4. Ihmiskauppaa torjutaan poikkihallinnollisesti ja yhteistyössä myös kansalaisyhteiskunnan kanssa. Sekä 5. Ihmiskaupan vastaista työtä kehitetään tietopohjaisesti. Tässä yhteydessä mainitsen muutaman toimenpiteen. Vahvistetaan ulkomaisen työvoiman valvonnan resursseja ja kehitetään valvontaa työperäisen hyväksikäytön tunnistamiseksi ja ilmitulon edistämiseksi. Järjestetään koulutusta sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisille ihmiskaupan uhrien auttamisesta. Tehostetaan ihmiskaupan torjuntaa poliisitoiminnassa, tietojohtoisuutta ja paljastavaa toimintaa lisäämällä, ohjausta ja resursseja vahvistamalla sekä moniammatillisia toimintamalleja ja kansainvälistä yhteistyötä hyödyntämällä. Muodostetaan erikoissyyttäjien ja mahdollisesti muiden ihmiskauppaa käsittelevien syyttäjien kesken vertaisverkosto, jossa syyttäjät jakavat tietoa ja kokemuksiaan ja hyviä käytäntöjään ihmiskaupparikosasioissa. Selvitetään tuomioistuinlaitoksen henkilöstön koulutustarpeet sekä yleisessä että hallintotuomioistuimissa ihmiskaupan tunnistamisen edistämiseksi ja rikosvastuun toteutumisen tehostamiseksi ja niin edelleen. Ihmiskaupan ilmituloa edistetään siis määrätietoisesti. Puramme esteitä ihmiskaupan ilmitulolle kehittämällä lainsäädäntöä ja viranomaiskäytäntöjä. Tavoitteena on, että uhrit kokevat realistisena ja itselleen turvallisena vaihtoehtona hakeutua viranomaisavun piiriin, hakea oleskelulupaa ja tehdä rikosilmoitus kokemastaan hyväksikäytöstä. Myös viranomaislähtöistä ihmiskaupan uhrien tavoittamista lisätään. Keskeisten viranomaisten ja muiden toimijoiden osaamista vahvistetaan, ja tämä on äärimmäisen tärkeää. Nämä kehittämistoimet ulotetaan nykyistä vahvemmin myös niihin toimijoihin, jotka työskentelevät erityisen haavoittuvassa asemassa olevien ihmisryhmien kanssa ja joita ihmiskaupan vastaiseen työhön ei ole vielä toistaiseksi saatu riittävästi mukaan. Esitutkintaviranomaisten ja erityisesti poliisin tilannekuvaa ihmiskaupparikollisuudesta parannetaan ja esitutkintaviranomaisten toimintaa johdetaan kohti tehokkaampaa ja laadukkaampaa rikostorjuntaa ja ihmiskaupparikosten tutkintaa. Esitutkintaviranomaiset myös paljastavat ihmiskauppaa ja parantavat ihmiskaupan tunnistamista rikosprosessissa. Viranomaisten yhteistyötä ja esitutkintayhteistyötä syyttäjän kanssa kehitetään. Rikosvastuun tehokkaan toteutumisen pyrkimyksenä on viime kädessä ehkäistä ihmiskauppaa. Autamme kaikkia ihmiskaupan uhreja. Perus- ja ihmisoikeudet ohjaavat Suomen ihmiskaupan vastaista toimintaa. Tavoitteena on, että ihmiskaupan uhrit pääsisivät avun piiriin ja että heidän usein intensiivisiin ja moninaisiin avuntarpeisiin voitaisiin vastata nykyistä paremmin ja yhdenvertaisemmin kautta koko Suomen.
Samalla edistetään ihmiskaupan uhrien toipumista ja ehkäistään uudelleen uhriksi joutumista. Ihmiskaupan lapsiuhrit ovat erityisen suojelun kohteena. Selvitys- ja tutkimustoiminta sidotaan tiiviisti ihmiskaupan vastaisen työn kehittämiseen. Tutkimus- ja selvitystyön jälkeen arvioidaan tarvittavat lainsäädännölliset ja muut toimenpiteet ihmiskaupan ilmitulon edistämiseksi, uhrien aseman parantamiseksi ja rikosvastuun toteutumisen tehostamiseksi. Ihmiskaupan vastaiseen työhön tarvitaan koko yhteiskunta. Vaikka ihmiskaupan vastainen työ on ensisijaisesti valtion vastuulla, on tärkeää, että ihmiskaupan vastaista työtä tehdään yhdessä ja laaja-alaisesti myös muiden yhteiskunnan toimijoiden kanssa. Ollakseen tehokasta ja vaikuttavaa, ihmiskaupan vastaiseen työhön tarvitaan mukaan myös esimerkiksi järjestöjä ja yrityksiä. Järjestöjen toimintaedellytyksistä on pidettävä erityistä huolta, jotta ihmiskaupan uhreja voitaisiin tehokkaasti tavoittaa ja tunnistaa. Ohjelman toimeenpanon seuranta on järjestetty korkealla virkamiestasolla. Viime kädessä toimintaohjelman seurannasta vastaa johtamani oikeusvaltion kehittämisen ja sisäisen turvallisuuden ministerityöryhmä. Ohjelman toimeenpanosta tullaan teettämään ulkopuolinen arviointi, jonka on tarkoitus myös sisältää ehdotukset tulevan ihmiskaupan vastaisen työn suunnittelun pohjaksi. Uskon, että tämän toimintaohjelmakauden jälkeen on tarve valmistella uusi toimintaohjelma, joka vie ihmiskaupan vastaista työtä jälleen eteenpäin siitä, mihin tämän toimintaohjelman toimeenpanossa päästään. Bästa vänner, regeringen har igår godkänt åtgärdsprogrammet mot människohandel, där Finland förbinder sig att motverka människohandel på många olika sätt. Målet med åtgärdsprogrammet är att motverka och minska människohandel, förbättra människohandelsoffrens ställning, främja avslöjande av människohandel och effektivera bestraffande av människohandelsförövare. Genom brett och tvärsektoriellt samarbete samt genom att lyhört ha lyssnat på intressegrupper har vi kunnat skapa en omfattande helhet som jag anser har goda förutsättningar att motverka människohandel i Finland. Finland har fått anmärkningar i flera år för att våra åtgärder har varit otillräckliga när det gäller att åtgärda människohandeln. Jag tror att åtgärderna i det här programmet ger svar också på de anmärkningarna och rekommendationerna. Åtgärdsprogrammet består av 5 strategiska målsättningar och innehåller hela 55 konkreta åtgärder, av vilka en del är mycket ambitiösa. Genom åtgärderna fås bland annat mer forskning och information om hur fungerande lagstiftningen är. Vi stärker myndigheternas kunskaper, vi stärker överhuvudtaget kunnande bland både socialarbetare, också lärare, men framförallt polis, domstolsväsende och åklagarväsende. Vi stöder samarbete mellan medborgarsamhälle och myndigheterna för att motverka människohandel och trygga offrens rättigheter. Ja lopuksi haluan kiittää työryhmää ja työryhmän puheenjohtajaa ja meidän asiantuntija Venla Ruut, joka on ehkä se henkilö Suomessa, joka tietää eniten tästä alasta, ja sen takia on äärimmäisen hienoa, että Venlakin on täällä tänään vastaamassa kysymyksiin. Kiitoksia, Takke. Kiitos, oikeusministeri Henriksson. Ja seuraavaksi siirrymme median kysymyksiin. Kysymyksiä tehdään siis etäyhteyden kautta, ja kämmenen kuvaa painamalla voi pyytää kysymysvuoroa. Ja muistutan vielä, että kun saat vuoron, avaathan mikrofonin ennen kuin esität kysymyksen. Ja yksi kysymys kerrallaan. Maiju Yli, Piessa STT:stä. Ole hyvä. Kiitos. Kysyisin, toimintaohjelman yhtenä tavoitteena on, että
Ihmiskauppan vastaisen työn kannalta keskeiset viranomaiset tuntevat ihmiskauppailmiön peruspiirteet sekä osaavat puuttua siihen ja ohjata uhrit tarvittaessa avun piiriin. Niin kysyisin, että mikä on tämän suhteen tilanne tällä hetkellä viranomaisten osalta ja miksi tilanne on sellainen, että siihen parannusta tarvitaan? Tuota tilanne tällä hetkellä on se, että tähän pitää panostaa enemmän ja sen takia tässä toimintaohjelmassa tämä on nostettu esille. Tarkkaa tietoa tämänhetkisestä tilanteesta voi varmasti meidän valtioneuvoston ihmiskaupan vastaisen työn koordinaattori Venla Ruut tarkemmin selittää ja me nähdään, että tässä tarvitaan tätä viranomaisyhteistyötä enemmän ja tarvitaan myös tavallaan niin kuin osaamistason korottamista. Ei ole helppoa aina tunnistaa ihmiskaupan uhria ja ei ole helppo tietää etukäteen, että mistä on kysymys. Ja sen takia niin tähän pitää panostaa, mutta Venla, ole hyvä. Kiitos ministeri. Kiitos kysymyksestä. Tässä toimintaohjelmassa on lähdetty siitä ajatuksesta, että paitsi että meidän täytyy tehdä yhteistyötä ja tehostaa ja parantaa näiden viranomaisten toimintaa ja osaamista, joiden ikään kuin ajatellaan lähtökohtaisesti tekevän ihmiskaupan vastaista työtä. Poliisi, rajavartiolaitos, työsuojeluviranomaiset esimerkiksi. Sen lisäksi meidän täytyy panostaa myös niiden viranomaisten osaamiseen, jotka toistaiseksi ehkä vähemmän on ollut tekemisissä tämän varsinaisen ihmiskauppa-asian ja ihmiskaupan vastaisen työn parissa. Nyt tarkoitan nimenomaan tällä esimerkiksi sosiaali- ja terveysviranomaisia, erityisesti terveysviranomaisia heistä ja esimerkiksi kouluviranomaisia. Me tarvitaan tähän opettajia, me tarvitaan tähän nimenomaan niitä viranomaisia, jotka työskentelee myös lasten ja nuorten parissa päivittäin. Me tarvitaan hyvin monenlaisia toimenpiteitä ja me tarvitaan tähän koko yhteiskuntaa. Ja Päivi Happonen, Yleisradio, ole hyvä. Kiitos. Ministerille kysymys. Tässä on puhuttu viranomaisten ammattitaidosta ja osaamisesta, niin kuinka suurena ongelmana näette sen, että poliisi ei huomaa näitä tilanteita nykyään? Ja Helsingin Sanomathan teki laajan artikkelin, missä oli paljon tapauksia, mitkä eivät ole päätyneet tutkintaan, ja lainvalvojakin niitä ymmärtääkseni selvittää. Mutta kuinka suurena ongelmana näette sen, että poliisi ei esimerkiksi tunnista näitä tapauksia? No, hallitus on lähtenyt nyt siitä, että tältä osin niin vahvistetaan poliisien resursseja, ja nyt tulee oma yksikkö poliisin piiriin, joka keskittyy ihmiskaupparikoksiin, ja tämä on juuri yksi konkreettinen toimenpide, jota hallitus on katsonut tarpeelliseksi, ja olen iloinen siitä, että tähän meillä on myös määrärahat varattu, ja ministeri Ohisalon johdolla tätä asiaa on viety hallituksen sisällä eteenpäin, mutta tämä on tietysti asia, joka on meidän yhteinen, ja olemme yhdessä tästä myös päätöksiä tehneet. Eli näin ollen niin olen luottavainen siihen, että tällä panostuksella pystytään myös tältä osin poliisien resursseja lisäämällä ja osaamista vielä entistäkin parantamalla niin tunnistaa ja myös saada sitten selvitettyä niitä rikoksia, jotka valitettavasti Suomessa myös tapahtuu. Ja Jan Lindén, SPT, varsågod. Joo, hej. Vad skulle ni beskriva att det är den största konkreta nyheten i det här nya handlingsprogrammet? Förlåt, det hördes lite otydligt. Den största konkreta... Den största konkreta nyheten. Nyheten? No det är medierna sak att plocka fram den största konkreta nyheten kanske, men det där... Nu är det ju det att vi satsar verkligen nu starkt på att öka kunnande och få fast dem som sysslar med människohandel och få dem bestraffade. Det vill säga, och samtidigt hjälpa offren, alla offer.
att det här är ju en stor helhet. Man kan inte säga att det är bara en åtgärd som behövs, utan det är ju många, många, många åtgärder som behövs. Och den här enskilda satsningen nu på att det kommer 20 poliser till som ska syssla med människohandelsbrott. Så det är liksom en enskild konkret stor satsning som jag och regeringen tror att också kommer att bära frukt. Och det är alldeles klart att målsättningen är ju att också förebygga människohandelsbrott. Att dels så behöver vi bli bättre på att få fast förövarna och hjälpa offren, men samtidigt med de här åtgärderna visa att i Finland är det inte okej att syssla med människohandel. Ja Päivi Happonen, Yleisradio, ole hyvä. Kiitos. Tässä mainittiin tässä selvityksestä, että toimintaohjelmassa myös se, että Suomessa ei ole turvakoteja niin kuin ihmiskaupan uhreille, niin tulisiko meillä ehkä sellainen olla? Ja saanko mä sitten lyhyesti toisen kysymyksen liittyen näihin syyttäjiin, mitä äsken mainittiin, että onko meille tulossa nyt niin kuin erikoissyyttäjiä myös ihmiskauppaan? Voitko meillä vastata? Mä voin vastata turvakotiasia. Kiitos. Turvakotipuoli on tässä huomioitu tässä toimintaohjelmassa ja se on myös huomioitu hallitusohjelmassa. Eli meillähän on hallitusohjelmassa kirjaus siitä, että nyt turvataan ihmiskaupan uhrien asumispalvelut. Ja tätä varten sosiaali- ja terveysministeriö on antanut tehtäväksi Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselle selvittää, kuinka se tulisi Suomessa tapahtua. Ja tämä selvitystyö on tällä hetkellä käynnissä ja sen on tarkoitus valmistua tämän vuoden loppuun mennessä. Ja tässä sitten tämä sosiaali- ja terveysministeriön suuri lainsäädäntöhanke, joka on myös käynnissä, niin ottaa sitten tämän selvityksen huomioon, kun lainsäädäntöä ihmiskaupan uhrien auttamiseksi on tarkoitus uudistaa vuoden 2022 loppuun mennessä tehdä tällainen esitys. Liittyen tähän erikoissyyttäjäasiaan, niin tosiaan tässä on nyt perustettu tämmöinen erikoissyyttäjien verkosto, johon kuuluu useita ihmiskauppa-asioita aikaisemminkin syyttäneitä syyttäjiä, ja tällä verkostolla pyritään nyt sitten vahvistamaan sitä, että syyttäjät voisivat vaihtaa kokemuksiansa ja tietojansa siitä, miten he ovat ihmiskauppa-asioissa menetelleet, ja me uskotaan, että sitä kautta me saadaan myöskin tähän rikosvastuun toteutumiseen uudenlaisia tehoja. No niin, jos ei ole enempää kysymyksiä, niin tilaisuus päättyy tähän. Kiitos medialle kysymyksistä ja kaikille mukanaolosta. Hyvää viikonloppua. Tack. Tilalla trevligt veckoslut. Joo. Tack så mycket, kiitoksia. Kiitos.